Ole hyvä, Anita. Kiitos. Elikkä mennään sinne vuoteen, onko tämä liian kovalla? Vuoteen 2013, kesäkuun toiselle viikolle, milloin tämä CPE alkoi siellä meillä. Ja mehän saatiin tämmöinen, ensin tuli puhelinsoitto tuolta mikrobiologian laboratoriosta, että teidän yhdellä potilaalla on löytynyt tämmöinen resistentti kanta, joka on melkein kaikille antibiootille tosiaan resistentti, CPE, ja ihmetystähän se aiheutti silloin, että mä itse olin ollut vähän yli vuoden vasta hygieniahoitajana ja oli vielä vähän hakusessa nämä, ja menin sitten ylilääkärin luokse tämä löydös, että mitäs nyt tehdään. No, tässähän hyvin nopeasti selvisi, että tähän tuli mukaan myös toi tiedotusvälineet ja ne keksi tästä, että tämä on superbakteeri, joka on nyt siellä Puolarmetsän sairaalassa. No kuinka superbakteeri se sitten oli, niin siitä sanoinkin tuossa äsken Outinkaan, juteltiin, että tuossa alhaalla on tuommoinen tämä linkki, mikä vie Jari Jalavan luentoon 2014 sinne sairaalahygienia päiville, että siellä voi käydä katsomassa lisää tästä CPE:stä, mutta se CPE, niin se oli tämmöinen Carbapenemase production enterobakteeri, joka tosiaan se Carbapenemase hajottaa, tai bakteeri, Carbapenemase, sen bakteeri tuottama ensyymi, joka hajottaa Carbapenemase antibiootteja ja tekee niistä resistenttejä. Ja meillä oli tämä KPC, joka löytyi meidän, eli klepsiella pneumonia Carbapenemase, joka löytyi meidän näiltä potilailta, mutta mä en tähän puutu tämän enempää, että mä menen nyt tähän epidemiaan. No tosiaan silloin 10.6. potilaalta oli otettu sattumalöydöksenä katetrivirtsasta näyte ja siitä löytyi se CPE. Ja tämä löytyi semmoiselta osastolta, missä oli 38 potilasta. Siellä hoidettiin potilaita kahdessa solussa. Neljän hengen huoneita oli 6 kappaletta ja sitten noita kahden hengen huoneita 10. Ja niissä oli yhteisiä vessoja ja muutamassa oli omakin. Ja tämä osasto oli siitä hyvä, että siellä hoidettiin sairaalan MRSA-potilaat, että he olivat tottuneet näihin eristyksiin. Tässä on pohjapiirustus siitä osastosta. Näette, että se ensimmäinen löydös oli tuolla huoneessa 204. Sieltä löytyi ja silloin 10.6. ja sitten me pidettiin heti sen jälkeen tämä seula ja löydettiin seuraavalla viikolla huone tuolla päässä, jossa oli 5 naista, niin 4 naiselta löytyi heti sama kanta. Sitten taas viikon päästä seulottiin ja löytyi tämän ensimmäisen potilaan huonekaveri ja 3. seula, niin löytyi se ylipaikka tuolta tuolta naisten huoneesta. Ja sitten löytyi tuolta toisesta solusta vielä 1 nainen ja 1 mies tulee eri huoneista. No, tässähän olikin aikamoinen tilanne, mutta tässä on tämmöinen, me nähdään, että ei ensimmäisellä seuraavalla kerralla tullut esiin nämä, että vaadittiin 3 seulontakertaa, että saatiin ne positiiviset näytteet näistä potilaista. No heti silloin, kun varmistui se naisten huoneesta 4 löydöstä, me pidettiin kokous mobiiliyksikön kanssa. Silloin Mari Kanerva ja Maria Hämäläinen olivat mukana. Ja meidän osaston johto, ylilääkäri, ylihoitaja ja sen epidemiaosaston osastonhoitaja. Koska epidemia oli levinnyt yli huonerajojen, niin tehtiin niin, että osastolle tuli sulku. Silloin 19.6. päätettiin. Niin kauan pidetään sulkua, kunnes todetaan, että epidemia on pysähtynyt. No, tilanne tarkentui sitten myöhemmin ja uusia potilaita aloitettiin ottaa, kun saatiin puhteita seuloja, niin 26. päivä lähtien tyhjiin huoneisiin. Ja sitten 1.8. se meni noin pitkälle elokuulle, ennen kuin sitten kaikki altistuskäytännöt purettiin ja uusia potilaita kaikkiin huoneisiin ruvettiin ottaa sitten 8. päivä elokuuta. Epidemian aikaisesti tuli aika pitkä. Se laitettiin 1.5.–12.7.
Ja kaikki, jotka siihen olivat olleet osastolla, merkittiin altistuneiksi, eli 1.5. lähtien. Ja kaikki, jotka olivat olleet erikoissairaanhoidossa tai meidän yksiköissä samassa huoneessa, heidät merkittiin altistuneiksi 1.1.2013 lähtien. Ja myös muutamalla oli puoliso, niin heidät merkittiin myös kantajiksi. Ei kun altistuneiksi, anteeksi. Ja näitä altistuneita tuli kaikkien kaikkiaan 101. Tämä oli Mari Kanervan sitten ja Maria Hämäläisen sen kokouksen jälkeen päätettiin, että jos altistunut on ehtinyt siirtyä toiseen laitokseen jatkohoitoon, hygieniahoitaja soittaa laitokseen ja antaa säilyntänäytteen ohjeet. Kaikki kotiin siirtyneet altistuneet merkittiin altistuneiksi niihin noihin sairaskertomuksiin ja HYKSin sinne sai järjestelmään. Ja heidät seulottiin seuraavalla hoitojaksolla. Että silloin kahtena peräkkäisenä päivänä. Ja kotihoidon asiakkaille lähetettiin kirje ja kotihoito tai kotisairaanhoito otti näytteet. Meillä oli tosi joustavaa tämä toiminta, että kaikki sujui tosi hyvin. Kaikki oli hirveän yhteistyöhaluisia. No sitten mitä me tehtiin siellä osastolla? Me tarkennettiin niitä tietysti ne toimintatapoja. Pidettiin osastotuntia 2-3 kertaa viikossa ja ihmiset oli hyvin halukkaita kuulemaankin siitä, että mitä heidän pitää tehdä ja mikä tämä CPE on. Saatiin joka vuoroon yksi hoitaja lisää. Se oli tosi tärkeä juttu, että näin kun se eristystä piti, kun kaikki hoidettiin eristyksessä, myös altistuneet. Kosketuseristyksessä siis. Ja tämä vastuuhoitaja, me määrättiin vastuuhoitaja joka vuoroon, joka sitten perehdytti kaikki vuoroon tulleet hoitajat tai laitoshuoltajat, mitä heidän pitää pukeutua, miten heidän pitää toimia, miten pitää siivota. Ja kaikki toiminnot oli hyvin tarkasti mietitty ja ne oli ihan paperille kirjoitettu, että miten pitää ohjeistaa tulevia. Ja sitten myös kaikki sairaalan osastot seulottiin kahteen kertaan ja niistähän ei löytynyt sitten muilta osastoilta uusia ollenkaan. Kaikki ne 9, jotka löytyi, niin oli vain tällä yhdellä samalla osastolla. Ja se oli 218 potilasta, jotka seulottiin kahteen kertaan, plus muut nämä näytteet, että rahallisestihan se oli aika kallista. Mutta Espoon sairaalalla oli tämä myönteinen suhtautuminen tähän kaikkeen, että he antoivat tähän suostumuksen, että näin saatiin tehdä. Tarkennettiin toimintatapoja lisää Mari Kanervan kanssa ja siivoustyöjohtajan kanssa 11. päivä heinäkuuta kierrettiin osastoilla. Ja se on hyvä, kun toinen tulee siihen kiertämään mukaan, niin hän näkee paremmin, mitä pitää tehdä. Laitoshuolto laittoi noita mikrokuituliinoja semmoisiin muovilaatikoihin ja ne pinos niitä päällekkäin. Ja Marihan heti huomasi, että nuo ei saa tehdä. Ja keittiössä ei löytynyt mitään desinfektioainetta, niin sinne laitettiin sitten desinfektioaineet. Sitä pitää käyttää aina ennen kuin ruvetaan tekemään leipiä tai muita siellä toimenpiteitä siellä keittiössä. Ja laitoshuoltaja ei osallistunut siivoukseen, jos on ruoanjako tehtävissä, niin hän oli vaan siinä, ettei mennyt niin sinne sille puolelle. Ja keittiö, hygienia, kaikki nämä työskentelevät ja se hyvä osa, aseptinen omatunto, niin niitä tarkennettiin. No, epidemian tiedottamisesta vastasi ainoastaan sairaalan johto. Ja kun oli loma-aika, niin se oli erikseen nimetty, koska niin kuin se Hesarikin soitteli ja muut nämä soitteli kovasti, että mitä teillä siellä on. Ja Mari oli antanut sitten tarkat ohjeet, että mitä saa sanoa ja mitä ei. Puhun siis koko ajan Mari Kanervasta, kun puhun Marista. No mitä me oltaisiin voitu tehdä toisin sen tiedottamisen kanssa? No tosiaan se olisi voinut jo aikaisemmin laatia valmiiksi sen tiedotteen, mitä jakaa, että se tulisi aika kiireellä tehtyä, mutta ei siinä ollut mitään vikaa, mutta se olisi voinut aikaisemmin jo vähän miettiä. Ja sitten se henkilökunnan tiedottaminen. Että heille olisi pitänyt kertoa aikaisemmin. Siellä pääsi sitten huhupuheet liikkeelle. Kävi niin, että esimerkiksi tämän epidemiaosaston työntekijät, kun menivät hissiin toisten työntekijöiden kanssa, niin he menivät sinne hissin perälle, että älkää tulko lähemmäksi, että vielä tarttuu jotain.
Ja sitten pitkäaikaishoidossa oltiin epävarmoja, että mikä on tilanne, ja he sieltä soittelivat ja kysyivät, että pitääkö kaikki Puolarmetsän asukkaat, jotka potilaat, jotka sinne siirtyy, niin sitten ottaa näytteet. Meillä oli tosiaan tiivis yhteistyö mobiiliyksikön kanssa ja HUS Jorvin ja HUS Meilahden infektioyksikön kanssa, että se toimi tosi hyvin. Samoin mikrobiologian laboratorion kanssa oli toimivaa yhteistyötä. Aina kun joku jäi lomalle, niin kerrottiin, kuka on yhteishenkilö siellä päässä. Mobiiliyksikön eli Mari Kanerva ja Marja Hämäläinen pitivät meille luennon koko henkilökunnalle silloin heinäkuun alussa. Se oli erittäin, erittäin tervetullut luento. Että me oltiin varattu kokoushuone, jossa on 50 paikkaa, niin se ei riittänyt, vaan meidän piti mennä ruokasaliin, kun osallistuja oli yli 100. Sillä samana päivänä Marjan kanssa käytiin ottamassa ympäristönäytteitä. Niitä otettiin esimerkiksi dispensiotelineen kahvasta, pyörätuolin kahvoista ja sängyn laidoista, mutta ainut mitä löytyi, niin oli tuo suihkulähveiden kaide, mutta siitä löytyisi TSPL. No, laitoshuollon tilanne oli tosi huono. Meillä oli laitoshuoltaja, joka oli esimerkiksi tullut päiväkodista. Ei ollut mitään käsitystäkään, miten eristyshuone siivotaan. Mutta onneksi meidän johto keksi, että siirretään kokeneita laitoshuoltajilta muita osastoilta tuon heinäkuun ajaksi, ja se oli tosi hyvä ratkaisu. Ja silloin samalla tehtiin näitä kylpyhuone- ja eristyshuonesiivouksen tarkennettuja ohjeita, että miten esimerkiksi se laveri pitää pestä. Että on tosi tärkeää, että myös ne kahvat, mihin potilas saattaa koskea, ne tulee puhdistettua. Me pidettiin laitoshuollon kanssa palavereita viikoittain, ja aina siellä nousi jotain kysymyksiä, mitkä oli tosi tärkeitä. Ja niihin sitten heti puututtiin. No, näitä epidemiaan vaikuttavia asioita, mitä on tässä jälkikäteen tai jo silloinkin miettinyt, niin oli se, että meillä oli tullut toukokuussa uusi huuhtelu- ja desinfektiokone. Ja se olin käytössä oli hankaluutta. Siinä oli semmoinen toiminto, mikä vain huuhtelee. Perehdytystä oli järjestetty, mutta eihän kaikki sitä kuitenkaan kerkeä saamaan ja pystykään saamaan, koska toi seure on se semmoinen henkilöstöpalvelu, joka järjestää meille sijaisia, niin eivät he olleet saaneet sitä aina sitä koulutusta. Ja alusastiat, ne nyt valitettavasti lojui liian kauan ja uloste pääsi niihin kuivumaan moneen. Ja sitten se koneessa oli toiminto, joka vain huuhtelee, niin sitä valitettavasti oli ehkä käytetty sitten. Ja vaikka meidän desinfektio dehu vastaavat tekivät niitä ohjeita, niin silti ei kaikki niitä sitten ehkä lukeneet, ja kuitenkin perehdytystäkin siinä tehostettiin. Työterveyshuoltaja tuli tarkistamaan hoitajien käsien kunnon, ja siinä ei ollut mitään. Kaikilla oli ihan hyvässä kunnossa kädet, ja myös ne seuran keikkalaisten kädet pyydettiin heidän terveyspalvelun kautta, että ne voitaisiin katsoa. No, missä me sitten onnistuttiin, oli tietysti se, että me hyödynnettiin se mobiiliyksikkö hyvin, hyvin paljon, saatiin apua sieltä, saatiin siinä koulutuksessa, ja sitten miten me tarvitsee sitä tietoa kerätä, sitä tietoahan oli paljon, sitä miten niitä altistuneita saadaan sieltä passivoitua ja niitä näytteitä otettua, ja sitten just, että ketä me laitetaan altistuneiksi. Ja sitten ne osastotuntia pidettiin usein, ja oli se vuoronvaihtoissa se määrätty henkilö, joka kertoi sen seuraavan vuoron tulevalle, mitä pitää tehdä, niin se oli tosi hyvä juttu. Ja ne kokoukset laitoshuoltajien kanssa. No, tämähän nyt on tosiaan Suomen laajin CP-epidemia tällä hetkellä, niitä 9 kolonisoitunutta, mutta kukaanhan heistä ei saanut sitä kliinistä infektiota. Tällä hetkellä luulen, että heistä ei kukaan enää ole täällä elävänä, niin kuin, miten se nyt sanoisi nätisti. Mutta hehän olivat vanhoja perussairaita ihmisiä. Ja me saatiin tosiaan rajattua nopeasti se epidemia. Lähdehän ei koskaan selvinnyt. Siellä oli yksi semmoinen vanha rouva, ehkä jonka omaiset olivat käyneet toukokuun lopulla Amerikasta häntä katsomasta. Me emme voi tietää, voiko se olla sieltä. Mutta tämä kantahan viittaa ulkomaan lähteeseen.
tartunnan torjunnan työssä on oleellista se yhteistyö laitosten välillä. Se on erittäin tärkeää, että kaikki tietää, missä mennään, ja että päättäjät on aina mukana näissä. Ja ne ripeät ja laajat seulonnat, niin kuin me huomattiin siinä alussa, niin se yksi näytösetti ei riittänyt poissulkemaan niitä kantajuutta. Ja aina ne harmaat alueet siellä osastolla, niiden itsestäänselvyyksien, ne pitää aina nostaa pöydälle ja miettiä, että mitä ne voisi olla ja mihin pitää puuttua. Ja aina se mikrobilääkkeiden oikea käyttö, että siinä on vielä paljon meillä tekemistä. Vielä niitä käytännön kokemuksia oli se, että kaksi näkee aina paremmin kuin yksi. Yksi sokeutuu hyvin äkkiä niille omille osastoille, eikä näe niitä paikkoja, että missä on liikaa vaippoja tai missä on turhia tavaroita. Ja ne käsihuhteen annostelijoiden paikat, niin ne on myös tosi tärkeitä, että ne on toimivassa paikassa, että sitä huuhdetta saadaan helposti ja paljon pitää käyttää. Ja niiden vastuun jakaminen. Olisi pitänyt vielä enemmän painostaa niille meidän DEHU-vastaaville, että he olisivat opettaneet niitä uusia käyttämään näitä laitteita. Ja se, tosiaan se riskien hallinta on nyt tänä päivänä tosi tärkeää, että ennakoida, ettei niitä edes tule. Me ollaan nyt muutettu sen Espoon uuteen sairaalaan. Potilailla on yhden hengen huoneet, mutta ei sekään auta, jos ei sitä käsihuhdetta käytetä. Ja edelleenkin se kouluttaminen. Tuon epidemian jälkeen rupesin pitämään kuukausittain tavanomaisia varotoimia henkilökunnalle, mikä on ollut tosi hyvä. Nyt kun olen ollut tuolla Espoon uudessa sairaalassa, olen siellä muiden kanssa samassa kahvihuoneessa, niin minusta on niin ihana nähdä, kun hoitajat tulevat sinne huoneeseen ja kaikki käy pesemässä kädet siinä, että jotain on mennyt perille. Meillä oli paljon tätä selvitystyötä tehtiin ja meitä oli iso joukko tässä mukana ja kiitos kaikille ja siitä kaikenlaiset kädet pitää olla käsidesillä käytetty ennen potilaaseen koskemista. Kiitos. Kiitoksia. Tämä on tosiaan niin kuin sanottu mielenkiintoista vaan pöpö kuin pöpö, niin tuntuu, että näissä on paljon tämmöisiä ihan samantyyppisiä ongelmia. Jos et ollut kuulemassa kahta aikaisempaa niin epidemiaa, mutta todella niin kuin sanottu, niin vaikka tosiaan oli se sitten Töölössä tai teidän sairaalassa tai lasten ja nuorten sairaalassa, niin siellä sitten on kaiken näköistä korjattavaa ihan niissä perusasioissa, että joo, erilaista tavaraa ja tosiaan näitä käsihygienia-asioita ja toimimattomia laitteita ja niin edelleen, että tämä vaan niin kuin tosiaan mulle jotenkin pisti silmään, että hyvin samanlaisia. Ihan perusasioita ja tosiaan voisi kuvitella, että tosiaan niin kuin sanottu, niin että vaikka ei saada sitä syytä selville, niin tällä, että näitä perusasioita käydään läpi, niin sitten tulevia epidemioita varmaan saadaan estettyä. Kyllä. Eli kysymyksiä, kommentteja. Haluaisitko Jari nyt ihan ensimmäisenä tästä mikrobiologiasta jotain kertoa? Joo, kiitoksia esityksestä. Joo, mä voisin tätä vähän kommentoida tätä, kun tämä oli sinänsä tosiaan ensimmäinen tämmöinen epidemia, mikä meillä oikeastaan Suomessa oli, jonka CPE on aiheuttanut. Ja tähän liittyy vielä muutamia ihan semmoisia mikrobiologisesti mielenkiintoisia asioita. Tämä oli siis Klebsiella pneumonia ja sekvensityyppi 512. Ja aamulla mun esityksessä ja sitten Elinan esityksessä puhuttiin CPE:stä ja molemmissa sanottiin, että meillä on CPE-kantoja, jotka ei liity mitenkään toisiinsa. Ja mä näytin, kuinka niiden määrä esimerkiksi lisääntyy ja niitä voi saada, kun menet Intiaan matkustelemaan, ihan perusterve siellä ja saat tällaisen bakteerikannan. Se pitää aivan täysin paikkansa. Tämä Klebsiella 512 niin on täydellinen vastakohta tällä. Tämä on alun perin tämä on lähtenyt ja se on ollut eri numero silloin, se on muuttunut siinä matkalla toiseksi, mutta se on sama alkua kaikki lähtenyt todennäköisesti liikkeelle yhdysvaltalaisista sairaaloista. Ja se alkuhistoria
tuolta 2000-luvun alkupuolelta tunnetaan hyvin, miten se levisi Israeliin ja muualle, ja siellä tämä varmaan tämä 512 on sitten muodostunut. Ja tämä liittyy hyvin voimakkaasti hoitolaitoksiin. Tämä on nimenomaan siellä, että jos menet Kreikkaan turistimatkalle tai Intiaan turistimatkalle, etkä ole hoitolaitoksessa, niin todennäköisesti et saa tällaista. Se tiedetään aika hyvin. Eli tämä on hyvin voimakkaasti hoitolaitoksiin liittynyt bakteerikanta, se tunnetaan se rakennekin, minkälainen se on, mitä muutoksia siinä on tapahtunut muun muassa siinä, että miten se kestää tämmöistä hoitolaitosympäristöä muutenkin kuin se resistenssiominaisuus. Eli se on sopeutunut sinne, se on tehokas leviäjä ja hyvin tehokkaasti säilyy myös pinnoilla. Ja tästä sama 512, ei siis tämä sama kanta, mutta se ne kaikki on samaa alkuperää. Ne kaikki liittyy jotenkin toisiinsa, niin se on myöskin vähän vaikea niin kuin sanoa, että mikä on mikäkin epidemia. Meillä on tämän jälkeen Suomessa itse asiassa 3 tämmöistä CPE-ryvästymätä epidemiaa ollut. Ja ne on kaikki tämän 512 aiheuttamia. Ja se, miten me ollaan tehty nyt tähän koko genomisekvensointiin perustuvaa molekyylaarista analyysiä, niin me ajatellaan, että ne eivät ole toisiinsa linkkautuneet täällä Suomessa, vaan on jostain muualta se lähde. Ja tämä on se, niin kuin se ajatus, mikä meillä on. Emme tietenkään voi olla täysin varmoja tästä, mutta niihin se viittaa. Ne erot näiden ryvästymien välillä on sen verran isot. Mutta meillä on myöskin yksi ryvästymä, josta tämä on löytynyt ympäristönäytteistä hyvin voimakkaasti. Eli se oli muistaakseni vuoden verran. Siis Tampereen. Joo. Vuoden verran oli ensin löytyi yksi tapaus, tai muutama tapaus, mä en muistanut ihan tarkkaan. Joo. Sitten se oli pois, sitten löytyi uudestaan ja se löytyi jostain vessanpyntystä vai mistä se löytyi. Ja se on sitä kautta tullut uudestaan tämä näin. Eli hyvin tänne hoitolaitosympäristöön sopeutunut bakteerikanta. Ja erittäin resistentti, että siellä on muutama antibiootti jäljellä, millä voi käyttää infektioiden hoitoa. Ja ne on ollut pohjoisessa sitten nämä muut. Joo, meillä on pohjoisessa on edelleen käynnissä vielä se epidemia. Joo, ja tosiaan tämä Tampere ja tämä nyt tosiaan tämä Jorvi, mutta todella niin kuin sanottu, että ne linkkautus toisiin, että sä epäilet enemmän, että ne on tullut Suomeen niin kuin erikseen. No siis, me ei ole tämmöistä näyttöä, mitä epidemiologista näyttöä, ja molekyylibiologia puhuu sen saman asian puolesta, mutta koska niin joka tapauksessa me tiedetään, että ne linkkautuu jossain toisiinsa, tämä on aika, siis on, ne on lähtenyt yhdestä kannat liikkeelle, mutta tällä hetkellä ajatellaan, että ne ei ole, Suomessa ei ole kontaktia niiden kanssa. Miten teille tosiaan tilanne rauhallinen, minkä verran otetaan bakteeriviljelyitä tämän tyyppisellä osastolla kaiken kaikkiaan, koska mä muistan tosiaan, niin kuin sanottu, tämähän löytyi semmoisen sattumalöydettä siitä sakkasesta virtsasta, jota näytettä ei ehkä olisi tattanut ottaa ollenkaan. Ei. Niin. No ei meillä kyllä paljon tällä hetkellä ole. Niin, että tämähän on kanssa se pulma. Ja sitten toisaalta, jos otetaan, niin sitten niitä turhaa hoidetaan. Et sitä niin kuin miettii tosiaan, että miten tätä seurantaa tehdään täällä pitkäaikaispuolella. Oli se sitten tosiaan haavaviljelyt tai virtsanäytteet, että sitten jos niitä ruvetaan ottamaan, niin tähän voidaan ottaa niin kuin resistenssitilanteen seuraamiseksi, eikä välttämättä niin kuin ajatella sitten, että niin kuin hoidettaisiin oireetonta bakteeruriaa. Tätä niin kuin voi tosiaan niin kuin miettiä. Se tuli oikeastaan tuossa Elinankin esityksessä tavallaan jollain lailla esille, että pitkä puolella, että minkä verran niitä otetaan ja millä mielellä. Olisitte halunnut sitä vielä täydentää, että tässä mun ajatusta. Elina. Mutta eihän tämä ole pitkä puolen unohto. Tämähän oli terveyskeskuksen akuutti vuodeosasto. Tämä on niin. Onko se ihan täysin akuutti? Mä yritin, että se on jonkinlainen kuntoutusosasto. Ei akuutti, mutta kuntoutusosasto. Mutta siitä huolimatta. Mutta ei pitkä. Ei pitkäaikaisosasto, mutta kuntoutusosasto, mutta sielläkin otetaan vähän. Joo. Sielläkin otetaan vähän. Ja jos tosiaan mietitään näitä paikkoja, jotka meillä varmaan on pulmia, niin ne on varmaan tämän tyyppiset paikat, koska on sitä potilasliikennettä akuuttipuolella aika paljon. Sitten meillä on nämä, mihin viitattiin aikaisemminkin, nämä terveyskeskuksen vuodeosastot. Ja mä oon ymmärtänyt, että niiltä nämä pitkäaikaishoitopaikat on kokonaan loppumassa. Ja siellä on aika monen trafiikkia, vähän henkilökuntaa ja akuuttipuolelta tulevia potilaita. Että nämä on varmaan semmoinen aika pulmallinen paikka, jos me mietitään näitä tartuntojen leviämistä. Ja niinä paikoissa niitä difficile ongelmiakin on ollut mun käsityksen mukaan. Mutta rauhallista tällä hetkellä. Mutta sitä miettii, että millä sitä tiedetään, että se on rauhallinen se tilanne. Kun ei ne näy päälle päin. Ne ei näy päälle. Kuka siellä kantaa ja kuka ei. Mutta taas toisaalta näitä perustoiminnoissa varmasti saatu paljon parannusta. Kyllä, ehdottomasti. Niin. Ehdottomasti. Että epidemiat opettaa. Eli tuolla Leena, ole hyvä.
Mä olisin kysynyt, tai mulle tuli mieleen, että pitäisikö meidän sitten lisätä niin kuin vierailijoiden käsihygienia opetusta, että eihän ne kädet niin kuin siitä niin kuin eroot, että onko ne niin kuin hoitohenkilökunnan vai onko ne vierailijoiden, että jos vierailija on nyt sitten ollut siellä Israelissa sattumoisin 3 viikkoa hoitojaksolla ja just päässyt Suomeen ja sitten tulee tapaamaan vanhaa tätiään sinne sairaalaan ja ei tee niin kuin mitään niin kuin sen eteen, että no ei se ole yhtään huono idea. Ja toinen on nämä dehut, niin kuin tavallaan, että niitä tarkistetaan kerran vuoteen. Niin. Että pitäisikö niissäkin kohta tulla samanlaista tietoa ulos, kun tulee näistä sterilointilaitteista, että joka ikisestä käynnistä pitäisi olla niin kuin selvää dataa, että se ei ole pelkästään huuhdellut, vaan että sitten on tapahtunut desinfektio niin kuin oikein. Nämähän on tullut näiden Diffisille-epidemian yhteydessä esille nämä dekot kanssa. Ja tuolla on niin kuin, tosiaan niin kuin sanottu nämä putsausasiat että, joo, ja toimimattomuudet. Joo. Se usein tulee esille. Onko vielä vai No niin, kiitos. No Anita, kiitoksia, että pääsit paikalle kuitenkin, vaikka jouduttiin vähän tätä ohjelmaa justeeraamaan. Että on tosi tärkeä kuunnella myös tämä CP-asia näistä ongelmamikrobeista. Joo. Kiitos. No niin.